Moi! Moi! Me sprejataan tässä autoja. Tai ei nyt niin autoja, mutta yhtä autoa ainakin. Jusuf, ei ainakaan 3. Mä en jaksa juossa niin kauan. Tää on niin hyvä filmi. Nyt kaikki tulee. Muistakaa sitten tykätä ja sitten tilakkaa meidät. Jostain YouTubesta tilakkaa jotain. Vittu, mutta nyt meillä on pahat paikat. Voi käydä pahasti. Tai ei käy pahasti. No niin, Jusuf. Nyt lähtee. Ei vittu, Jusuf. Nyt me lähdettiin. Jusuf, no. Ei vittu, joku tulee. Joku näytti meille. Joku seuraa. Ei vittu. Kuinka nopeasti pääsi kesken sulle. Ei vittu. Ei vittu. Jusuf on siinä.